Hyvä. Hei, tervetuloa munkin puolesta kuuntelemaan ja kysymään tänään aiheesta kokemustoiminta. Mä laitoin tähän otsikoksi kokemustoiminta Ensi- ja Turvakotien liitossa. Ja mä tässä lyhyen alustuksen aikana niin kerron teille vähän ensin noista käsitteistä, että mitä se kokemustoiminta tai kokemusasiantuntijuus meillä tarkoittaa ja mikä sen suhde on esimerkiksi vertaistoimintaan, mikä on ollut meillä semmoinen hyvä selkeytys, varsinkin kun meilläkin niitä molempia sekä sitä kokemusasiantuntijuutta että sitä vertaistoimintaa on. Sitten mä kerron vähän erilaisista kokemusasiantuntijatehtävistä ja rooleista, mitä voi olla. Ja myöskin sitten näistä koulutuksista, mitä me ollaan pidetty ja vähän niiden sisällöistä ja sitten lyhyesti myöskin noista palkkioista, mitkä ei kyllä ole mitenkään niinku ihan yksiselitteisiä aina niinku tässä kentällä, mutta puhutaan niistäkin. Mutta ihan lyhyesti, jos ei Ensi- ja Turvakotien liitto ole teille tuttu, niin me ollaan siis tämmöinen valtakunnallinen lastensuojelun kansalaisjärjestö ja meillä on 30 jäsenyhdistystä ympäri Suomen. Ja lyhyesti, niin me tuetaan monenlaisissa haastavissa elämäntilanteissa lapsiperheitä ja esimerkiksi kun perheessä on päihteitä tai väkivaltaa tai erotilanne tai sitten vauva-arjessa haasteita ja sitten myöskin tehdään perheväkivaltaa ehkäisevää työtä. Se sillain niin kuin lyhykäisyydessään siitä, että mikä se tavallaan se meidän konteksti tässä on. Mutta mennäänpä niihin käsitteisiin. Eli mä oon laittanut tähän niinku tällaisen ensimmäisen dian, eli se kokemusasiantuntijuus ei ole sama asia kuin se vertaistoiminta. Ja ne on hyvä erottaa toisistaan. Ja toki ihminen voi toimia sekä kokemusasiantuntijana että vertaisena, mutta ne vaatii sit vähän erilaisia taitoja ja valmiuksia ne tehtävät ja sitten niillä on myöskin vähän semmoiset erilaiset tavoitteet, eli mihin päästäänkin tässä seuraavassa diassa. Mutta se on hyvä vähän niin kuin meille on ollut aika tärkeää jotenkin erottaa nämä kaksi toimintaa toisistaan ja myöskin sitten sen toimijan näkökulmasta on hyvä tietää aina, että missä roolissa mä missäkin tavallaan tilanteessa toimin, että onko mä kokemusasiantuntijana vai vertaisena. Ja tässä seuraavassa diassa sitten onkin vähän siitä, että mitä niin kuin eroja näillä on. Ja eli se, jos aloitetaan tästä kokemustoiminnasta, niin yleensä sitten kokemusasiantuntija toimii pääosin suhteessa sellaisiin ihmisiin, joilla ei ole sitä samaa kokemusta kuin sulla on. Eli siitä aiheesta pitää puhua vähän eri tavalla ja sun pitää ehkä selittää myöskin sitä ilmiötä tai mitä ikinä siihen sun omaan kokemukseen liittyy. Ja pitää vähän miettiä, että miten mä puhun tästä asiasta sellaisille, jotka ei valmiiksi tavallaan tiedä tai joilla ei ole sitä samaa taustaa tai kokemusta. Ja sitten se kokemustoiminnan tarkoitus on nimenomaan sit se semmoinen ymmärryksen ja tiedon lisääminen ja päämääränä sit se, että se tieto tulisi käyttöön laajemmille ihmisryhmille ja jotenkin päästäisiin laajemmin asioihin vaikuttamaan. Sitten vertaistoiminnassa usein toimitaan suhteessa niihin samaan kokeneisiin ihmisiin ja esimerkiksi vertaisryhmässä ja se toiminnan tarkoitus on se tuen antaminen ja päämääränä sit se yksilön hyvinvoinnin lisääminen. Eli ne on tosi erilaisia tehtäviä ja niillä on erilaisia jotenkin erilaiset tavoitteet. Ja toki niin kuin sanoin tuossa jo alussa, niin ihminen voi toimia näissä molemmissa tehtävissä. Meilläkin on semmoisia henkilöitä, jotka toimii sekä kokemusasiantuntijana että vertaisina, mutta se on tosi tärkeää, että aina kun sua vaikka pyydetään johonkin tilaisuuteen tai on erilaisia muita semmoisia tilanteita, että sä itselle selkeytät sen ja että sulle myöskin se järjestäjä, sen tilaisuuden järjestäjä selkeyttää sen, että mikä sun rooli siinä tilanteessa on ja mikä sen tilaisuuden tarkoitus esimerkiksi on.
Mutta näin tietenkään ole sillain, jotenkin näin mustavalkoisia asioita aina. Ja sitten myöskin esimerkiksi vertaistukiryhmässäkin sä voit toimia kokemusasiantuntijana, jos sillä kerralla se sen ryhmän tavoite tai sen kerran tavoite onkin lisätä ymmärrystä ennemmin kuin jotenkin sitä jotenkin antaa sitä tukea tavallaan yksilöllisesti siinä. Mutta se voi myöskin tietenkin voi tilanteesta riippuen niin tukea näitä molempia tavoitteita. Mutta se on aina hyvä erottaa, että kumpaa tämä nyt on. Ja minä, jos olisin niin kuin kokemus toimijan roolissa, niin sitten se selkeyttää sitä jotenkin se ylipäätään se, että kun tiedetään se kunkin tilaisuuden tavoite. Nämä on kokemustoimintaverkoston tämmöisiä materiaaleja, ja me kuulutaan myöskin Ensi- ja turvakotien liittona siihen kokemustoimintaverkostoon, joka on tämmöinen laaja valtakunnallinen STEA-rahoitteinen verkosto, joka sitten johon kuuluu paljon tämmöisiä kattojärjestöjä ja joilla on sitten tätä, jotka koordinoivat myöskin tätä kokemustoimintaa valtakunnallisesti. Mutta ehkä tämä nyt siitä semmoisista niin kuin näistä eroista. Nämä on ollut semmoisia meille tärkeitä oivalluksia ja mitä käydään sitten myöskin koulutuksissa läpi. No sitten, mikä se kokemusasiantuntija on, niin vielä vähän tarkemmin, niin sitten kokemusasiantuntijalla on aina sitten omakohtaista kokemusta joko kuntoutuvana tai palvelun käyttäjänä tai sairastavana tai omaisena tai sitten jonkun tavallaan, että sitten sä oot meilläkin on paljon sitten semmoista, että sulla on kokemusta jostakin asiasta, sä oot vaikka eronnut vanhempi sä oot kokenut väkivaltaa tai muita tällaisia asioita. Mutta sulla on omakohtaista kokemusta jostakin asiasta. Ja kokemusasiantuntijalla on myös tieto siitä, että mikä parhaiten on häntä itseään auttanut ja mitkä ne tekijät on, mitkä on vaikuttanut sit siihen siitä asiasta toipumiseen tai jotenkin sit sen kanssa elämiseen. Ja kokemusasiantuntijalla on myöskin sit aina halu sitten kehittää niitä palveluita ja tuottaa sitä ymmärrystä niille, joilla ei ole sitä vastaavaa kokemusta, tai tuottaa ymmärrystä erilaisiin toimintaympäristöihin tai niin kuin erilaisiin vaikka kehittämisen kohtiin sitten organisaatioissa. No sitten ehkä semmonen jotenkin, että se pelkkä kokemus ei ehkä niin kuin sinällään riitä siihen, että voi toimia kokemusasiantuntijana. Että se pitää jotenkin, sen takia mekin ollaan lähdetty, on myös toki ihmisiä, jotka toimii niin, mutta että se on myös niin kuin jotenkin sen tavoitteen ja jotenkin sen toiminnan ja sen ihmisen kannalta tosi tärkeää, että osaa myös sanottaa sen oman kokemuksen jotenkin tarkoituksenmukaisella tavalla. Että sulle on jotenkin myöskin niin kuin selvää se, että mitä sä tavoittelet tavallaan, mikä se on se sun oma motiivi ja tavoite siinä, että miksi sä haluat kertoa sitä sun omaa kokemusta. Ja jotenkin myöskin sillain sen sun oman niin kuin itsen suojelemisen kannalta tai jotenkin sen tilanteen turvaamisen kannalta, että sä oot etukäteen miettinyt sen, että mitä sä haluat siitä asiasta kertoa. Ja jotenkin, että mitkä asiat niin kuin on sellaisia olennaisia asioita ja mitä sä et halua kertoa ja mitkä niin kuin jotenkin, että sä oot etukäteen sen asian miettinyt ennen kuin tavallaan oot lähtenyt toimimaan sitten kokemusasiantuntijana. Sitten vähän tämmöistä erilaisista rooleista. Tässä on liuta niin kuin, lisää vähän tämmöisiä erilaisia käsitteitä ja rooleja. Ja tässä niin kuin yleisimpiä ehkä on semmoinen kokemuspuhuja, joka on jossakin tilaisuudessa pitää vaikka puheenvuoron tai jotakin alustusta tai on joku seminaari tai webinaari nyt tässä poikkeusajassa. Sitten voi olla myöskin kokemusedustaja ja tuoda sitä asiakkaan näkökulmaa erilaisiin työryhmiin tai tilanteisiin. Sitten voi olla kokemusneuvoja, että on asiakkaan tukena erilaisissa
vaikka haastavissa asiakastilanteissa tai sitten kokemusarvioitsija tämmöisissä arviointityöryhmissä, jotka arvioivat jotakin palveluita. Ja sitten myös kokemuskehittäjiä on erilaisissa kehittämishankkeissa tai suunnittelutehtävissä. Tässä on niin kuin esimerkkejä siitä, mitä se voi olla. Mutta tosi tärkeää on mun mielestä se, että se henkilö itse saa määritellä sen, että mikä on se tehtävä, mikä tuntuu itselle jotenkin sellaiselta luontevalta. Ja että kaikkia näitä ei tarvitse tehdä. Ja sitten myöskin siinä koulutuksessa vähän puhutaan tarkemmin siitä, että mitä nämä sitten niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja aina ei välttämättä edes kerrota sitä omaa tarinaa, vaan ollaan mukana sitten tuomassa sitä näkökulmaa sitten muilla tavoin. Sitten lyhyesti tästä meidän kokemusasiantuntijakoulutuksen mallista. Tämän meidän koulutuksen tavoitteena on nimenomaan antaa niitä työkaluja ja valmiuksia siihen kokemusasiantuntijana toimimiseen. Ja tämä meidän koulutus on suunniteltu yhdessä meidän kokemusasiantuntijoiden kanssa, jotka meillä oli muutamassakin yhdistyksessä semmoisia kokemusasiantuntijaryhmiä, joiden kautta sitten tuli toive siitä, että saisi tämmöistä koulutusta ja jotenkin tukea siihen toimintaan, ja sitten lähdettiin yhdessä tätä koulutusta suunnittelemaan ja otettiin sitten siihen, selvitettiin sitä asiaa, ja nyt tämä meidän koulutus on myöskin niin kuin ollut näiden valtakunnallisten kokemustoimintaverkoston koulutussuositusten mukainen. Laajuus on 45 tuntia, joista noin puolet on sitten tämmöistä lähiopetusta ja sitten puolet itsenäistä työskentelyä sen oman tarinan parissa. Ja sitten meillä on 38 koulutettua kokemusasiantuntijaa nyt näistä meidän pilottikoulutuksista. Ja tuossa helmikuussa järjestettiin myöskin tämmöinen kokemusasiantuntijoiden kouluttajakoulutus sitten meidän yhdistysten työntekijöille. Ja siellä oli myöskin mukana muutama kokemusasiantuntija, jotka oli käynyt tämän meidän koulutukseen. Ja ehkä sitten vielä, että miksi se koulutus on jotenkin tärkeää, niin se koulutus on ehkä semmoinen prosessi, joka käynnistyy, jonka avulla sitten se oma kokemusmaailma jotenkin jäsentyy ja saa semmoisen sanotuksen ja sieltä pystyy sitten jotenkin kertomaan sitten niitä asioita, jotka on itselle tärkeitä ja edistää niitä tavoitteita, mitä jotenkin itse haluaa. Ja se antaa tosiaan eväät siihen toimintaan. Tässä on semmoisia asioita, mitä me siellä koulutuksessa käydään läpi. Eli paljon keskitytään siihen oman kokemuksen prosessointiin ja ymmärtämiseen. Ja sitten yksi tärkeä asia on myöskin se oma kokemus jotenkin suhteessa muiden kokemuksiin. Että sä et vaan niin kuin, että yksi tärkeä aspekti siellä koulutuksessa on myöskin kuulla jotenkin niitä muiden kokemuksia. Jes. Eli tosiaan se, mä olin sanomassa siitä oman kokemuksen jotenkin, että sä et pelkästään sitten kokemustoimijana tai kokemusasiantuntijana edusta sitä omaa kokemusta, vaan sitten myöskin niitä, kun sä oot kuullut niitä muiden kokemuksia, niin sä voit kertoa sieltä jotenkin niitä näkökulmia ja asioita, mitkä sitten siinä kontekstissa on tärkeitä. Ja harjoitellaan vuorovaikutustaitoja ja esiintymistä ja paljon myöskin semmoista itsetuntemusta ja itseluottamusta. Median kanssa yhteistyöstä puhutaan aika paljon ja sitten myöskin siitä näistä eri ympäristöistä, missä kokemustoimijana voi toimia, ja sitten ylipäätään siitä vaikuttamisesta ja vaikuttamistyöstä. Että siinä ne on niinku sellaiset, mutta ehdottomasti eniten menee meidän koulutuksessa jotenkin käytetään aikaa sen oman kokemuksen työstämiseen, ja sitä kerrotaankin ensin vähän pidemmin kerrottiin sitä pienryhmässä ja sitten lyhyemmin vielä vähän isommalle yleisölle, niin jotenkin tulee siitäkin semmoista kokemusta, että miltä se tuntuu, se oman tarinan kertominen, kun meidän koulutuksessa välttämättä kukaan ei ollut kertonut omaa tarinaansa ikinä kellekään julkisesti muuta kuin sitten mahdollisesti työntekijöille tai muuta, niin se on tosi iso juttu ja tosi jännittäväkin juttu ja tietenkin tosi henkilökohtaista puhua niistä omista kokemuksista, ja mä oon tosi ylpeä meidän kaikista
koulutukseen osallistuneista kokemusasiantuntijoista, ja se on tosi inspiroivaa ja rohkeata kyllä puhua niistä omista kokemuksista ja vaikuttaa sitä kautta. No sitten vähän korvauksista lyhyesti. Niin kuin pääsääntöisesti menee niin, että jos tulee ulkopuolisia tilauksia esimerkiksi oppilaitoksista tai meidän kohdalla sosiaalitoimista, niin sitten ne ulkopuoliset tilaajat määrittää itse ne palkkiot ja niiden määrät, ja sitten kokemusasiantuntija voi itse tietenkin sitten yrittää niistä neuvotella, mutta yleensä ne on niin kuin semmoisia standardipalkkiojuttuja, mitä maksetaan, ja joissakin ehkä tämä kokemusasiantuntijatoiminta ei ole vielä niin tunnettua, että sitä työtä tehdään myöskin jatkuvasti. Ja kuitenkin sitten kaiken tämän palkkiokeskustelun niin kuin keskellä niin on tärkeää muistaa, että se kokemustoiminnan päätavoite on saada se kokemuksen ääni kuuluviin niihin paikkoihin, missä se on tärkeä kuulla, että ei jäätäisi jumiin siihen rahaan tai niin kuin jotenkin siihen niin kuin liikaa, vaikka olen siis tietenkin sitä mieltä, että tosi tärkeää on saada palkkio siitä tehdystä työstä. Ja meillä palkkio kyllä maksetaan esimerkiksi seminaaripuheenvuoroista ja sellaisista tilaisuuksista, mihin pitää tehdä valmistelutyötä, mutta osa siitä kokemustoiminnasta on yhdistyksissä myös vapaaehtoistoimintaa, koska usein nämä kokemustoimijat on siellä yhdistyksissä myös vapaaehtoisia, niin sitten se on vähän sellaista että niin kuin aina vähän sen tilanteen mukaan, niin, ja myöskin kokemusasiantuntija voi itse määritellä, että osa ei sitten halua ottaa kaikesta sitä palkkioa, ja myöskin järjestötoimijana, niin meillä ei tietenkään ihan kaikesta niin kuin tavallaan, että sitä budjettia ei esimerkiksi TEAlta saa näihin palkkioihin välttämättä, niin sitä pitää aina miettiä sen tilanteen mukaan ja myöskin sillain, että se palkkio ei niin kuin mitenkään, jos henkilö saa vaikka tukia tai muuten, niin että se ei niin kuin mitenkään hankaloita sitten sellaisia asioita. Ja sitten tässä niin kuin on lyhykäisyydestä oikeastaan tämä mun osuus, ja mä haluan vielä näyttää tämmöisen kuvan, minkä meidän kokemusasiantuntija varmaan sen ekan koulutuksen aikana sanoi, että tämä kuvaa sitä hänen omaa motivaatiotaan toimia kokemusasiantuntijana. Jotenkin se, että itsellä saattaa olla niitä vaikeita kokemuksia, mutta myöskin se, että niistä voi olla hyötyä toisille, ja että kellekään muulle ei kävisi samalla tavalla, tai että voidaan yhdessä edistää niitä asioita, niin on tosi tärkeää. Jes, kiitos. Tämä oli tässä nyt niin kuin tämä mun alustusosuus, mutta mielellään vastailen sitten vielä kysymyksiin, jos sellaisia.